kiväärillä kun ammutaan, oli sitten laji mikä vaan, niin etäisyydet on tyypillisesti totta kai pidempiä, koska näiden välineiden sitten sit kyky myöskin niin kuin riittää tosi pitkälle. Ja tarkkuus korostuu. Ja sen takia meidän kilpapyssyt rakennetaan sitten tietyllä tavalla. Osumatarkkuus on kiväärihommissa monesti se ykkösjuttu. Ja niiden ampuma-asemien osumakerroin, eli pisteet jaettuna ajalla, on yleensä sitten matalampia. Eli sitä aikaa on ehkä enemmän käytettävissä kuin muissa disipliineissä. Ja tarkkuus korostuu. Toki ja pitää osata ampua hyvin lyhyille etäisyyksille, mutta ehdottomasti on niin kuin itse huomannut sen, että kiväärikilpailuissa oli se sitten laji, tämä meidän kotimainen tai sitten meidän kansainvälinen, niin kyllä se on se osuminen ja sinne pitkälle osuminen on se, joka sitten ampujat erottelee. Omat taustat on perinteisissä lajeissa siis kymmenien vuosien takaa ja olen ampunut sitten toiminnallisten lajien lisäksi ihan noita perinteisiä reserviläisammuntoja. Tietysti päälaji on mulla toiminnalliset lajit nykyään, mutta sieltä se tausta tulee, on sitten tästä hommasta edelleen tykkään. Tää antaa oman haasteensa. Tää vakio tai standard on myöskin hyvin puhdasta ammuntaa siinä mielessä, että vaikka tietysti niin kuin kisapyssy on kisapyssy, niin tähän ei liity kaiken maailman tripodeja ja hilavitkuttimia ja muuta, vaan ammutaan kaunista ja puhdasta perusammuntaa lipastuelta, eikä tässä ole mitään propelleja tässä vehkeessä. Ja se on niin kuin, se on semmoinen juttu, mitä niin kuin itse arvostan. Takatähtäin on Knights Armamentsin aputähtäin, mutta on laadultaan niin hyvä, että on päätähtäimenä mulla. Tässä on rummussa valmiiksi etäisyydet ja tekee siitä niin kuin erittäin helppo käyttösen. Siitä voi ruuvata sopivan etäisyyden, jos ei halua sitten niin kuin tähtäyspisteellä kompensoida tai jos maalin koko on sen verran pieni. Mutta mä saan tosta niin kuin tosi helpolla ruuvattua sitten 300 säädöt tai 150 säädöt, mikä mulla on siinä niin kuin defaulttina. Sitä pystyy sitten niin kuin ampuma asemallakin tarvittaessa vauhdista veivaamaan tuota rumpua, jos kokee sille tarvetta. Harvemmin on, mutta toki on semmoisia tilanteita, että pitää pystyä ampumaan tosi tarkasti tosi monelle eri etäisyydelle, mutta silloin kun ammutaan tosi pitkälle, niin se yleensä siinä on sitä aikaa käytettävissä kyllä sen verran, että siinä ei niinku pikku tähtäimen säädöt niin oikein siinä niinku tuloslistalla ihan kauheasti näe, että se on enempi siitä, että osuisi kerrasta, kun ammutaan kiväärillä ja ammutaan pitkällä. Ja erityisesti kun ammutaan rautatähtäimellä. Piipun mitta on 20 tuumaa.
se näissä niinku rautatähtäin pyssyissä, kun se tähtäinväli pitenee, niin tähtääminen helpottuu ja se tähtäin kuva ja sen pitäminen helpottuu. Toki voisi mennä vähän lyhkäisemmällä. Edellinen pyssy oli 18 tuumaa ja siinäkin se tähtäinväli on ihan okei. Mutta tämä on 20 ja tämä on kyllä tosi vakaa ja miellyttävä ampua. Etutähtäimenä on Lymanin tunneli, ampumahiihto, piakkari ja siellä on itse asiassa tähtäin on ihan pyöreä reikä. Ja mä tykkään ampua noita maaleja ihan niinku keskelle päin. Toki moni vetää tolpalla ja se on totta kai tosi toimiva juttu kanssa, mutta toi on sellainen niinku itselle juttu, mistä on tykännyt. Toki se vaatii sitten sen, että jos on eri ampumaetäisyyksiä, se ei välttämättä se koron tai tähtäinkuvalla osumapisteen muutoksen kompensointi ole sitten niin helppo juttu, että joko säätää sitten tähtäimestä. Toki pystyy tähtäinpisteelläkin vaikuttamaan, mutta tolpalla on helpompi, jos haluaa laittaa niin sanottua Kentucky Vintageä, eli ottaa vähän yli tai ali. Sitten sillä tolpalla se on vähän helpompaa. Mutta rautatähtäin ampumisesta voidaan sanoa, että se periaatteet ja se taito on nyt sitten tämmöiset niin kuin viimeisen päälle pitkällä tähtäinvälillä olevat ampumahiihtopiikkarin tähtäimet. Tai sitten, jos ne olisi aika paljonkin karummat, ne rautatähtäimet. Niin samat lainalaisuudet ja samat taidot pätee. Tämä on vaan vähän parempi tulkinta niistä karummista rautatähtäimistä. Se on se sama taito, samanlainen työ siinä on silmillä ja aivoilla käsitellä se tähtäinkuva, linjata etu- ja takatähtäin ja käsitellä sitten sitä tähtäimien läpi tulevaa valoa, eli tähtäinkuvaa ja lukea sitä. Sinällään niin kuin pidän tällaisia tähtäimiä tai sitten vähän karskimpia niin erittäin läheisinä sukulaisina. Et.